Moro vaan kaikille, mä oon Maukkis. Mä oon Rainer. Ei kun mä oon, mikä mä olen? Sä oot Sokeri, Raikku, Ei kun Vehnätortilla. mä oon Vehnätortilla, joo. Vehnätortilla, mistä tulee nimi Vehnätortilla? Mä en tiedä, koska siis kun en mä muista. Siis se vaan tuli kun mä olin niin pro pelaan tätä CS. No okei, kaikilla nimillä oma tarinansa. Ei oo ihan kaikilla. Tässä selitän. Onhan munkin nimellä oma tarinansa. No mikä se on? En Ai nyt ala niin, sitä hei kertoa. sehän on sun kissan nimi, eikö mikä se oli? Ei oo. Ei ookaan muuta, mikä se oli? Mun kissan nimi on Jimi. Voi vittu. Sä olisit voinut puukottaakin sen. No joo, mutta mä sain sen kuulla ihan tolleenkin. Etsellä. Ai vittu mun kuulokkeet lagittaa. Kuulokkeet lakaa. Sä oot, niin ne kaikki sanoo. Kuuluu semmoista kunnosta. Eiku mitä mä se? Eiku kuuluu Käy semmoista tappaa kunnosta. tää viimeinen jo. En mä uskalla, kun mulla on 19 HP. Mä oon kämppiä, koska mä oon pro pelaan tätä peliä. No, tosi pro. No hei, mä saan vaikka tappaa PewDiePien tässä. Mutta eihän PewDiePie pelaa tätä peliä. Et voi todistaa. No voit sä todistaa, että sä pelaa tätä peliä. Voin mä todistaa. Todista. Me kirjoittaa YouTubeen PewDiePie CSGO. Mä en jaksa tällä hetkellä. Edge win, 2 edge. Niin sanoi hän, joka kämppii. Joo, no niin, mennään ammeeseen. Me käyt kylvyssä vihdoinkin. Joo, vihdoinkin. Kauan odotettu kylpy. Joo, kävin viimeksi varmaan 2 viikkoa sitten. Vuonna 2002. Joo, kävin vuonna 2002, kun mä en silloin syntynyt. Mä olin. Sä olit sama ikäinen kuin mun pappa. Vuonna 1998 kettu riehui metässä. Vuonna 9008. Häh? Mä sanoin 1098. Minä sanoin 9008. Bot Grey botti. What? Niin, mut siis se voi olla joku jätkä. Voi Siis tai sen ehkä. nimen. No aika varmasti, ei nyt tolleen voi. Se on joku jätkä. Se on jo varmistettu. Se on joku jätkä ja mä siis spektasin sitä siinä viime pelissä, niin vittu se vaan oli ihan häkkäri. Häkkeri ja häkkeri. Kaikki, jotka tappaa sut, on häkkereitä. Tietenkin. Meni takkia peilu! Ne tappaa meidät. Oh my fucking. Kaikilla nimillä on tarinansa. Ansa. Kaikilla nimillä on tarinansa. Suomen kieli on ihan vaikea. Lakko! Mitä mun pingi on? No niin, 53 hyvin. Mitä sulla on nyt pingi noin iso? No en mä tiedä. Otapa tuon yhden jätkän pingi, 113. Joo, mut siis mä tajuan, että miksi mulla aina niinku lagaa kuitenkin silleen, että että silleen pätkii. Siis en mä tiedä, kaikki varppailee, vaikka mulla olisi tyyli joku 2 Kaikki varppailee. Suomen kieli on vaikea. Se on yhtä vaikeeta kuin pelata Sakura Clickeri. Sakura Clicker on hyvä peli, älä dissaa. En mä dissannut, mä vaan sanoin, että se on yhtä vaikeet pelaa. Sakura Clicker on helppo peli. Ei oo, siinä on On se. vaikea kohteita, kun pitää saada silleen, ettei saa orgasmia. No. Oot sä joku amatööri, aloittelija, noobi? No mä oon amatööri. One tyyppi. Mitä vitsiä mä tulin? One tyyppi is in my asshole. One tyyppi. One tyyppi. Turpakin, mä oon hyvä pelaan tätä peliä. He plant the bomb in the A side. Hän plänttää pommia A-alueelle. Ei alueelle. Niin, mutta ei on se niinku ei. Koska suomen kieli. Koska suomen kieli on vaikea. Because I'm happy. I'm happy. Copyright.
Because I got copyright strike today, it's so fun. Easy. Kato kuka sai MVP. Haluatteko kuulla hieno äänen? En. Okei. Okay. Hei, tiedättekö mitä katsojat siellä Maukkiksen katsojat, Tiedättekö mitä tapahtuu 3 sekunnin päästä? Ai! Kiva, nyt tähän video pitää laittaa niinku varoitus. Mikä on copyright strike musiikki? Se on musiikki, josta on copyrighti. Copyright Mä en strike tiennyt, niinku. että se on semmonen sana. No miten vitussa? Nyt rupeaa rahoittaa. Voi hyvä Maukkis tapannu. Onks mä ainoa? No Voi hitto. Dessu ja granaatti. Oh my god, mulla on pas PP, ei mulla ole varmaan sitäkään. Sitten mä heitän ton granaatin ja ammun sitä Dessulla. Mulla on umppi, mulla on vasta umppi. Siis please. Fucking shitty presents. Let's just trash here. Fiksakaa. Ai jaha, yhtäkkiä mun selän takana oli joku jätkä Novan kanssa. Oot sä joku nuubi vai jotain? No kyllä on aika noobi. Et sä edes on nuubi. Mitä? En mä oo kännissä, älä kiusaa. Ja minä ihan humalaa, ihan selvittää. Ei laittakaa kommentteihin, että Maukkis on tyhmä. Ei. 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 Nyt sä saat koston. Oi vittu, jos toi ehtii plänttää pommi, niin mä tapaan näin. Mut ei sillä edes oo pommia. Lagaa! Kato nyt mun pingiin! Näetkö sä, 121. No niin, eikö se oo vähän vaikea? 111. Miten toi on noin sokea nuubi? No kun se on kaapissa. Se ei vieläkään tullut kaapista ulos. Fucking blind noob! Shut the fuck up! Toi ei yhtään helpota asiaa. Kyllä se helpottaa välillä, kun osaa laulaa. Ja yhtäkkiä sun ääni vaan meni pienemmin. Alkaa kassut lähteä. Miks mun ping on näin paljon? Mä aion kämpiä. Vittu! Nyt tuli takaa joku gaybotti. Hyi helvetti, ei toi soo botti. No vaan käytti. No, se ei varmaan ite voi vaihtaa sitä asetta. No voisi käyttää puukkoakin. Mun ainoa tappo, mikä mä sain äsken, oli puukkotappo. Lol, oppa nuubi. Mut eiks puukkotappo Kerro ole mikä mun nettiä vaivaa. Johtuuko se siitä, että mun kaikki perheenjäsenet vittu käyttää? Ehkä ei. Ikinä ei voi tietää. Varmaan joo. Kyllä voi aina sanoa, hyvä tuuri. Tämä on huono. Oi vittu, jos mä kuolen nyt, mitä tapaa mua. Etpä kuole. Noniin äiti, here I come. Minkä perusteella sä tapaat sen? Mä hävisin. Ei se oo mikään syy. On nyt se kyllä syy. Se ei osaa auttaa. Unoha. Se on ihan vitun nuu. Ja miksi mun lagaa? Auta mun pingiin, tapa sitä 258. Vittu kun mä tekin hoppa. No mä varppaa kuin mikäkin mato täällä joka puolella. Mä en todellakaan ole hyvä Novalla. Miten mä saan mun pingin paremmaksi? Onko mitään keinoa? Käytä parempaa nettiä. No meillä on parempi netti, mutta kun kaikki käyttää sitä meillä, niin vähän vittu vaikea. Ota puhelimen nettiä. Ottakaa netti pois käytöstä!
Ehkä toi auttaa paljonkin. Auttaa joskus. Pitkähän perhe ja sen tajuisikin jotain. Vittu ei niillä ole aivoja. Tuosta leikellään. No niin, tästä tulee tämmönen vitun rakeuttajat-tarina. Jännä video. Varoitus, tämä video sisältää rakea. Joo, teet tommonen alku. Oh god no, oh god no, oh god no. Vittu! Miks tää pingi on näin vitun paska? Nyt mä rakekuittaan kyllä. Älä rakea. Toimii joo! Vittu mä rämpään tätä niin kauan, että toimii. Cute. Hei, tuliko mun pingi nyt paremmaksi? Ei yhtään. Ты задолбал. Бомбить в чат. Erotetaan, koska toikin on ihan homo. Ei eroteta. Да всё, и скажем больше. Voitteko te lopettaa sen netin käytön, kun tää lagaa kun mikäkin paskaa? Wow. Niin vittu kun mä en pääse täältä pelistä edes ylös. Tää on ihan jonne-peli. Se on pengi välillä 300. No niin onkin, koska noi hommat käyttää tätä nettiä. Au. Saatana, laita korvaraiskausvaroitus tähän videoon. Sekin pitää laittaa tähän. Pitää laittaa 2. Korvaraiskaus, rage. Mitä muuta? Laki. No ei mulla lagaa. Mulla pyörittää smoothista. Niin vittu! Joo, kikataan vaan. Ei mua vittu kikata. Kikkaat toi jätä. Mä äänestin ei. Mikset? No miksi pitäis? No koska meidän pitää kikkaa tuo, toi on ihan nuupipela. Se on meistä paras. No näköjään. No, ei mut se huijaa sen ränkeä. Joo, mä aion kämppiä, koska mun pinni on sieltä. Kiitti kun se alkoi lataamaan. Eka tappo, oh my fucking god. No sä sentään sait sen tapoon. Toisin kuin minä. Ja vittu kun tulee takaa ja edestä raiskaamaan. Tää video taas sitten olla tässä. Tää oli ihan vittu hyvä. Mä olin Maukkis jo hyvästi.